chicken. Nämä kanat on järkyttävän isoja. Mehukkaita varmaan täynnä hormoneja muuta. Mut niin halpoja ja niin hyviä. Tää on semmoista makeeta. Vähän kuunaa ja sinappia.
Oh, what the fuck? Koirillehan ei saa antaa kypsää kananlihaa. Kypsää kanan luita, kun se on niille tosi vaarallista. Mut rusto on ihan eri asia, niin rusto on. Ei se yleensä edes niinku varsinaisesti kirjaa ollenkaan, mutta se rakastaa kanaa, niin mikä se ihme. Kuka tätä nyt ei kerjäisi? Kyllä mäkin kerjäisin, jos olisin koira. Ne on kuitenkin meidän armoilla ajan koirat. Jos mä en anna Rokille nannaa, niin kuka sillä antaa nannaa? Ei se voi mennä karkkikauppaan ja ostaa omia karkkeja. Ei se voi edes avata jääkaappia ja ottaa nappusteltavaa siellä. Se on ihan täysin niin kuin mun hemmotteluista riippuvainen. Joten hän saa nannaa. Piste. Alkaa tulla vähän ei niin kuin vatsa täyteen, mutta alkaa niin sanotusti